Hirvi, tuli jälleen nuuteliaika ja täällä olisi tämmönen reva siken, eli siken reva nuutelia olisi maisteltavana. Tässä minä sitä valmistin tähän lautaselle ja sinä taas höyryävän kuumana, niin muutetaanpa sieltä haarukkaan ja annetaan vähän blowjobia, ettei ien pala. Näissä ei ole kyllä hirveästi makua. Onpa hyvin laimen makuista. Omituista. Yleensä noissa maustekkaasta kipusukoissa niin edes vähän jotain makua saa ja tulisuutta, mutta ei tässä kyllä mitään maistu. Joo, ei. Tämä ei kyllä häppösiä arvosanoja ansaitse. Annetaan 1.5/5. Ei. Ei tämmösiä pitäisi myynnissä olla, josta ei saa edes makua irti. Mutta jotta ruoka ei olisi ihan terveellistä, niin otetaan pieni pepsiinimäski. Tekipäs höpö. Noin, kosketelkaa toisianne. Se on moro.